No niin, koraniluonnan jakso 14. Hyvät herrat Anas Hazar ja Jako Hemenanttila, mitä kuulia kannattaisi tästä viedä miettimään? Mä ottaisin ensimmäisenä jaa 38, että kaikki olenot maan päällä on kansoja kuten me ihmiset. Ja tämä on, on merkittävä, jos, jos miettii nykyisin eläinsuojelua. T -t -tätä, t tätä, asiaa niin, että tämä on kehotus meille kaikille miettiä, että, että, kaikki eläimet, jotka, joita nähdään, ovat kansoja kuten me. Ja jos tutki niitä samalla tavalla ja ajatteli niitä samalla tavalla, niin että ei, ei lähde tuhoamaan, ei lähde tappamaan. Vaan näitä eläimiä turhaan ei lähde tekemään tämmöisiä, kuten valitettavasti nähdään, nähdään nyt, että jotkut näistä menevät sukupuuttoon kokonaisuudessaan, että kokonaisia kansoja tuhotaan välinpitämättömyyden takia. Niin tämä, on, tämä on yksi huomautus ihmisille. Että Hyvin kokonaisvaltainen e ekologinen joo, näkemys. Joo. Kyllä joo, siis tuohon Koranissa on aika paljonkin sellaista aineistoa, joka antaa hyvän perustan tälle luonnonsuojelulliselle asenteelle joka saisi levitä niin lännessä kuin myöskin islamissa maissa siitä, molemmissa, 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 levitä. Että, että, myöskin kun Korani korostaa moneen kertaan erittäin monissa kohdissa sitä, kuinka, kuinka niin kuin luomakunnassa on merkki ihmiselle Jumalan, Jumalan ykseydestä, niin tietysti näiden kohtien perusteella täytyisi ajatella niin kuin varsinkin muslimin näkökulmasta, että tietysti juuri sen liito-oravan jyrääminen sinne asfaltin alle, niin se on sellainen, jossa ihminen tavallaan kieltäytyy katselmasta sitä Jumalan merkkiä ja päivästä tuhoaa sen ja heittää pois ja, ja aiheuttaa, aiheuttaa tällaista tuhoa, että siis ju, tietyllä tavalla luonto pyhittyy Koranin silmissä sillä, että se on se kertoo meille, meille Jumalasta. Mutta yksi, mikä mä ottaisin tästä esille, lähinnä sen takia, että kun Koranissa monet teemat toistuu, mutta yksi, joka kovin monta kertaa ei toistu, on tuo, tuo jäi 60, joka, jossa puhutaan unesta. Ajatellaan tästä, että union on sellainen tila, jossa Jumala ottaa ihmisen sielun luokseen ja sitten aamulla tai milloin ihminen herääkään, niin palauttaa sen takaisin sinne, sinne ruumiiseen. Ja tämä on pohjimmiltaan niin samanlainen prosessi, minkä Jumala jossakin vaiheessa ottaa sen sielun pysyvästi luokseen ja silloin, silloin ihminen, ihminen kuolee. Eli, eli uni mielletään tällaisena niin kuin, sielun, sielun poistumisena ruumiista ja olemisesta Jumalan luona sen aikaa. Pikku kuolemana. Pieni kuolema. Pieni kuolema. Ja, ja se, siinä on toinen, ainoastaan toinen kohta, missä, missä on, on, tämä sama teema on mainittu Koranissa. Että ihminen kyllä, tämä on ikään kuin pikku se mikä on kuvattu siinä toisessa, toisessa kohdassa, mikä tulee myöhemmin Koranissa. Niin sen sijaan Jumala lähettää takaisin se sielu sille, joka on herättävä, kun taas ne, jotka ovat määrä, määrä kuolla, niin ne pysyvät, sielut pysyvät hänen luonaan. Ja tämä selittää ö, myös joidenkin tutkijoiden mukaan, ö, islamitutkijoiden ja oppineiden mukaan ö, sitä, mitä nähdään unessa. Että joskus näkee unen, joka toteutuu päivällä tai jo, jonkun ajan kuluttua niin kuin on nähty unessa. Niin mistä, mistä tämä tulee? Se tulee siitä sielun vaeltamisesta siinä yön aikana, että maailma on, ä, ei ole sidottu sitten aikaan ja paikkaan, kuten, kuten meidän, meidän tämä maanpäällinen, niin, niin sitä kautta sielu on saattanut nähdä jotain, jolloin se, ä, se pysyy mielessä, kun se tuli takaisin Rumiseen aamulla ja sitten se näkee, nähdään sen toteutuvan se tapahtuma myöhemmin. Eli illalla kun silmät menevät kiinni, niin sielut vältävät Jumalan luoja ja ennen aamua palavat takaisin. Mm ne saattavat tavata toisiaan. <tuhun> ehkä, ehkä, vielä yhden voisi ottaa tuosta esille, esille tuosta 95. Se on tosin teema, joka puolesta esiintyy kauhean yleisesti, että Koranian korostaa tiettyä syklisyyttä, että elämä ja kuolema vaihtelee. Eli, eli se, että tuossa, tuos otetaan esimerkiksi juuri, juuri jyvä, jyvä, ja taateli, taatelin, kivi, kuinka siis taatelin kivi halkeaa sieltä kasvaa sitten uusi taatelipoika, tuottaa niitä taateleita, jotka putoavat maa, maa ja sitten sieltä tuottavat uusia taateripuita tai jyvät samalla tavalla ja myöskin sitten ihmisen elämässä nähdään tuo sama syklisyys, että ihminen ensin on ikään kuin kuollut, häntä ei ole ei tietysti ole teknisesti kuollut, mutta sellaista, että hänestä ei voi sanoa, että hän olisi elävä, hän on olematon. Sitten hän syntyy, saa elämän. Sitten hän, no unen aikana sitten saattaa väliaikaisesti ikään kuin ikään kuin taas tulla toisenlaiseen tilaan, mutta sitten Kuoleman myötä lopulta kuolee, kuolee uudestaan, tai tulee uudestaan tällaiseen ei-elävän tilaan. Sitten ne taas herätetään viimeisinä aikoina, jolloin hän taas uudestaan palaa eloon. Eli tavallaan syklisyys on aika, aika tyypillistä Koranin tällaiselle, tällaiselle niin kuin maailmankuvalle. Sitten mä nostaisin esiin myös tämän Abrahamin, pienen Abrahamin tarina. Niin Abraham, siinä alkuvaiheessa hän, hän oli vielä nuori. Nuori siinä vaiheessa, kun hänen, kuva, kun hänen tarinansa mainitaan tässä, niin ja siinä näkyy hänen keskustelunsa ensin isänsä kanssa, sitten hänen kansansa kanssa, miten hän yritti sitten tuoda heille lähemmäksi sitä ideaa, että Jumala on olemassa ja että Jumala pitää palvota eikä muita näitä patsaita, joita he palvoivat siihen aikaan, niin siinä näkyy aika selkeästi tämä pohdinta, joka on tehty muiden edessä. Ensin ihmiset palvoivat näitä tähtiä, jotkut palvoivat kuuta, jotkut palvoivat aurinkoa, jotkut palvoivat patsaita, niin sitten hän toi esimerkkiä suurimmasta asioista kuin patsaat, tähdet, tähtiä, kuuja ja aurinko. Sitten kun nämä kaikki ovat häviäviä, niin sitten pitää, pitää palvoa ainoastaan, joka loi kaikkia näitä, eikä, eikä, näitä. Eli antoi tilaa heille pohtia. Myöhemmin tullaan näkemään myös toinen, toinen osa tästä, tästä tarinasta, kun, kun on juhla-aika ja sitten mitä tapahtuu sitten tempelissä näiden patsaiden kanssa, mitä hän tekee patsaille. Niin, niin, kaikki tämä tarinakohdat äkkiäisemmistä profeetoista myös liittyvät ö, samalla tavalla sille, sille sen ajan kansoille. Eli, eli osa arabeista kyllä palvoi tähtiä, osa arabeista palvoi, ö, palvoi patsaita, osa palvoi aurinkoa ja niin edelleen. Eli silloin tämä, puhut, tämä keskustelu myös siitä opitaan sitten ö, vielä ehkä tähän päivään saakka, että nämä eivät ole palvottavia asioita, vaan... Jumala on se, joka ansaitsee palata. Vain ne, jotka kuulevat, voivat vastata. Kuolleiden herättäminen on Jumalan asia ja heidän on palattava hänen luokseen. Ihmiset kysyvät, miksi hän ei ole saanut merkkiä herraltaan? Sano, Jumala kyllä pystyy lähettämään merkin, mutta useimmat heistä ovat tietämättömiä. Kaikki maassa kulkevat eläimet ja siivillään lentävät linnut ovat kansoja, kuten tekin. Me olemme merkinneet kaiken kirjaan. Kaikki kootaan Herransa luo. Ne, jotka kieltävät merkkimme, harhailevat pimeydessä kuuroina ja mykkinä. Jumala eksyttää, kenet tahtoo, ja johdattaa suoralle tielle, kenet tahtoo. Sano. Mitä arvelette? Kun Jumalan rangaistus kohtaa teitä tai hetki koittaa, huudatteko te muuta kuin Jumalaa? Puhukaa totta. Ei, häntä te huudatte ja hän pelastaa teidät, jos tahtoo. Ja te unohdatte silloin epäjumalanne. Olemme lähettäneet lähettiläitä kansoille ennen sinua ja me annoimme onnettomuuden ja kurjuuden kohdata heitä, jotta he nöyrtyisivät. Miksi he eivät nöyrtyneet, kun voimamme osui heihin? Heidän sydämensä vain paatui, ja saatana sai heidän tekonsa näyttämään heistä kauniilta. He unohtivat sen, mistä heitä varoitettiin, mutta me annoimme heidän menestyä. Ja kun he iloitsivat vauraudestaan, me löimme heidät yllättäen, ja he menettivät toivonsa. Väärin tehnyt kansa niitettiin viimeistä miestä myöten. Kunnia Jumalalle maailman herralle. Sano, mitä arvelette, jos Jumala ottaisi teidän kuulonne ja näkönne pois ja painaisi sinetin teidän sydämeenne, mikä muu Jumala kuin Jumala voisi antaa ne teille takaisin? Katso, kuinka me esitämme erilaisia merkkejä, mutta silti he kääntyvät pois. Sano, mitä arvelette, jos Jumalan rangaistus kohtaisi teitä yllättäen tai keskellä kirkasta päivää, tuhottaisiinko silloin väärintekijät? Me lähetämme lähettiläitä vain julistamaan ilosanomaa ja varoittamaan. Jotka uskovat ja tekevät hyvää, niiden ei tarvitse pelätä, eivätkä he joudu suremaan. Mutta niitä, jotka kieltävät merkkimme, kohtaa rangaistus heidän syntiensä tähden. Sano en minä väitä teille, että Jumalan aarrekammiot kuuluvat minulle, enkä väitä tietäväni salattua. En väitä teille olevani enkeli. Minä noudatan vain sitä, mikä minulle on ilmoitettu. Sano, ovatko sokea ja näkevä samanveroiset? Ettekö te ajattele? Varoita tällä niitä, jotka pelkäävät sitä päivää, jona heidät kootaan Herransa luo, Heillä ei ole toista suojelijaa tai puolesta puhujaa kuin hän. Ehkä he oppivat pelkäämään Jumalaa. Älä aja pois niitä, jotka rukoilevat Herraansa aamuin ja illoin tavoitellen hänen armoaan. Ei sinun tehtäväsi ole pitää heistä tiliä, eikä heidän tehtävänsä ole pitää sinusta tiliä. Älä siis aja heitä pois, ette tekisi väärin. Me olemme koetelleet heitä toinen toisellaan niin, että he sanovat, näillekö meistä Jumala on osoittanut erityistä armoa? Eikö Jumala tiedä parhaiten, ketkä ovat kiitollisia? Kun ne, jotka uskovat merkkeihimme, tulevat sinun luoksesi, sano heille, rauha teille. Teidän Herranne on säätänyt olevansa armelias, joka teistä tekee tietämättömyyksissään pahaa ja sitten katuu ja korjaa tekonsa, tietäköön, että Jumala on anteeksi antava armelias. Me selitämme merkkimme, jotta syntisten tie olisi selvä. Sano, minua on kielletty palvomasta niitä, joita te rukoilette Jumalan lisäksi. Sano, minä en noudata teidän halujanne, sillä silloin hän olisin eksynyt enkä kulkisi oikeata tietä. Sano, minulla on selkeä todistus herraltani, mutta te kiellätte sen. Ei minun vallassani ole se, mitä te kiirehditte, sillä vain Jumala päättää siitä. Hän kertoo totuuden ja hän on paras selittämään merkkinsä. Sano, jos minun vallassani olisi se, mitä te kiirehditte, olisi meidän kiistämme jo ratkaistu. Jumala tuntee parhaiten väärintekijät. Hänen hallussaan ovat salatun avaimet ja vain hän tuntee salatun. Hän tietää mitä maalla ja meressä on. Yksikään lehti ei putoa hänen tietämättään ja jokainen jyvä maan peitossa, niin tuore kuin kuivakin, on merkitty selkeään kirjaan. Hän ottaa teidät luokseen yöllä ja tietää mitä te olette tehneet päivällä. Sitten hän herättää teidät uuteen päivään, jotta määräaika tulisi täyteen. Lopulta teidän täytyy palata hänen luokseen ja hän kertoo teille, mitä te olette tehneet. Hänellä on valta palvelijoihinsa ja hän lähettää vartijoita vartioimaan teitä, kunnes kuolema korjaa teidät ja lähettilämme ottavat kuolleen luokseen, eikä mikään jää heiltä huomaamatta. Sitten heidät tosiaan tuodaan takaisin Jumalan, heidän isäntänsä luo. Eikö päätösvalta kuulukin hänelle? Hän on nopein tilinpitäjä sano. Kuka pelastaa teidät maan tai meren pimennoista? Häntä te huudatte nöyrtyen ja peloissanne. Jos hän pelastaa meidät tästä, me olemme kiitollisia. Sano, Jumala pelastaa teidät kaikista onnettomuuksista, mutta sitten te asetatte muita jumalia hänen rinnalleen. Sano, hän kykenee lähettämään teidän yltänne tai jalkojenne alta rangaistuksen, ja hän voi jakaa teidät ryhmiksi ja antaa toisten maistaa toisten voimaa. Katso, kuinka me esitämme erilaisia merkkejä, jotta ihmiset ymmärtäisivät. Kansasi kieltää hänet, vaikka hän on totuus. Sano, en minä ole teistä vastuussa. Kaikilla asioilla on paikkansa. Kyllä te vielä saatte tietää. Kun näet niitä, jotka puhelivat pilkallisesti merkeistämme, käänny heistä pois, kunnes he ovat ryhtyneet puhumaan jostakin muusta. Jos saatana saa sinut hetkeksi unohtamaan, älä jää enää istumaan väärintekijöiden kanssa, kun muistat. Ei hurskaiden asia ole pitää tiliä heistä, vaan ainoastaan varoittaa, jotta he pelkäisivät Jumalaa. Jätä ne, jotka ovat ottaneet uskontonsa pilkaksi ja leikiksi, ja joita tämänpuoleinen elämä on viekoitellut. Muistuta heitä tällä koranilla siitä, että jokainen sielu on tekojensa pantti, ja ettei sillä ole muuta suojelijaa tai auttajaa kuin Jumala. Vaikka se kuinka tarjoaisi lunnaita itsestään, ei niitä otettaisi siltä vastaan. He ovat tekojensa pantteja. Heitä odottaa kiehuva juoma ja tuskallinen rangaistus, koska he eivät uskoneet. Sano, rukoilisimmeko me Jumalan lisäksi sellaisia, jotka eivät meitä hyödytä eivätkä vahingoita, ja antaisimme itsemme tulla käännytetyiksi kannoillamme sen jälkeen, kun Jumala on meitä johdattanut. Silloinhan olisimme kuin se, jonka paholaiset ovat johtaneet harhaan ja jolla on tovereita. Nämä kutsuvat häntä turhaan oikealle tielle huutaen, tule tänne. Sano, Jumala johdattaa oikealle tielle. Meidän on käsketty alistua maailman herralle, pitää rukouksemme ja pelätä häntä. Hänen luokseen teidät kootaan. Hän on tosiaan luonut taivaan ja maan. Kun hän sanoo jollekin, ole, niin se on. Hänen sanansa on tosi. Hänelle kuuluu valtius sinä päivänä, jona pasunaan puhalletaan. Hän tietää salatun ja näkyvän. Hän on viisas, tietävä. Abraham sanoi isälleen Aasarille. Otatko sinä jumaliksesi kuvapatsaita? Minusta sinä ja kansasi olette pahasti eksyksissä. Me näytimme Abrahamille taivaan ja maan valtiuden, jotta hän olisi varma uskossaan kun yö tummui hänen ympärillään hän näki tähden ja sanoi tämä on herrani kun se laski hän sanoi minä en rakasta katoavaisia kun hän näki kuun nousevan hän sanoi tämä on herrani kun se laski hän sanoi jos herrani ei johdata minua minäkin kuljen harhaan kun hän näki auringon nousevan hän sanoi tämä on herrani tämä on suurin kun se laski, hän sanoi, Kansani, minä sanoudun irti niistä epäjumalista, joita te palvotte. Minä olen kääntänyt katseeni Hanifina häneen, joka on luonut taivaan ja maan. En minä ole monijumalainen. Hänen kansansa kiisteli hänen kanssaan, mutta hän vastasi. Kiistelettekö te minun kanssani Jumalasta, vaikka hän itse on johdattanut minua? En minä pelkää niitä, joita te palvotte hänen lisäkseen, Minulle ei tapahdu mitään, ellei Herrani niin tahdo. Herrani tieto kattaa kaiken. Ettekö te ota varoitusta vastaan? Kuinka pelkäisin niitä, joita te asetatte Jumalan rinnalle, kun te ette pelkää asettaa Jumalalle vertaisia, joihin Hän ei ole antanut teille lupaa? Kummalla meistä on enemmän syytä olla turvallisin mielin, jos kerran tiedätte? Ne, jotka uskovat, eivätkä turmele uskoaan tekemällä väärin, voivat olla turvallisin mielin ja he kulkevat oikealla tiellä. Tämä on meidän todistuksemme, jonka annoimme Abrahamille hänen kansaansa vastaan. Me korotamme, kenet tahdomme. Herrasi on viisas, tietävä. Me annoimme hänelle Iisakin ja Jaakobin ja johdatimme heitä kaikkia. Noan me olimme johdattaneet jo aiemmin ja hänen jälkeläisistään me johdatimme Daavidin, Salomon, Jobin, Joosefin, Mooseksen ja Aaronin. Näin me palkitsemme hyväntekijät. Me johdatimme myös Sakariaan Johanneksen, Jeesuksen ja Elian. Kaikki he olivat hurskaita. Me johdatimme myös Ismaelin, Elisan, Joonan ja Lootin ja suosimme heitä enemmän kuin muita ihmisiä. Me johdatimme myös joitain heidän isistään, jälkeläisistään ja veljistään. Me valitsimme heidät ja johdatimme heidät oikealle tielle. Näin Jumala johdattaa palvelijoistaan kenet tahtoo, mutta jos he asettaisivat muita Jumalia hänen rinnalleen, kaikki heidän tekonsa menisivät hukkaan. Heille me olemme antaneet kirjan, viisauden ja profetian. Jos nämä eivät siihen usko, olemmekin antaneet sen toisten ihmisten haltuun, jotka eivät sitä kiellä. Jumala on heitä johdattanut. Ota heidän tiensä esikuvaksesi, sano. En minä pyydä tästä teiltä palkkaa, tämä on vain varoitus ihmisille. Eivät he anna Jumalalle hänelle kuuluvaa arvoa sanoessaan, ei Jumala ole voinut lähettää mitään ihmiselle. Sano, Kuka sitten on lähettänyt kirjan, jonka Mooses toi valoksi ja johdatukseksi ihmisille, ja jonka te kirjoitatte papyrukselle? Te näytätte siitä osan, mutta kätkette paljon. Teillehän opetettiin, mitä te ja isänne ette olleet tienneet. Sano, Jumala on sen lähettänyt. Jätä heidät sitten puhelemaan ja naureskelemaan. Tämä on siunattu kirja, jonka olemme lähettäneet todistamaan oikeaksi sen, mitä oli ennen sitä, jotta varoittaisit suurinta kaupunkia ja sen ympäristössä asuvia. Joka uskoo tuon puoleiseen, uskoo myös siihen ja pitää huolen rukouksistaan. Kuka on suurempi väärintekijä kuin se, joka sepittää Jumalasta valheita tai sanoo, minulle on ilmoitettu, vaikka hänelle ei ole ilmoitettu mitään? Tai joka sanoo, minäkin lähetän vielä samanlaisen koraanin kuin minkä Jumala on lähettänyt. Kumpa näkisit, kuinka väärintekijät ovat kuoleman kurimuksessa ja enkelit ojentavat kätensä sanoen, antakaa tänne sielunne. Tänään teidät palkitaan nöyryyttävällä rangaistuksella, koska te valehtelitte Jumalasta ja käännyitte ylvästellen pois hänen merkeistään. Nyt te olette tulleet luoksemme yksinäisenä niin kuin silloin, kun alunperin loimme teidät. Te olette joutuneet jättämään taaksenne maallisen omaisuutenne. Nyt emme näe teidän kanssanne niitä, joiden te väititte olevan tovereitanne ja puolesta puhujanne. Teidän ystävyytenne on katkennut ja se mitä te väititte on teiltä kadonnut. Jumala saa jyvän ja taatelin kiven halkeamaan. Ja hän tuo elävän esille kuolleesta ja kuolleen elävästä. Tällainen on teidän Jumalanne. Kuinka te voitte olla niin nurinkurisia? Hän tuo aamun esille yöstä, ja yön hän on säätänyt lepoajaksi ja antanut auringon ja kuun ajanlaskua varten. Näin on mahtava tietävä säätänyt. Hän on asettanut tähdet teitä varten, jotta te voisitte suunnistaa niiden mukaan maan ja meren pimeydessä. Me olemme selittäneet merkkimme ihmisille, jotka tietävät. Hän on kasvattanut teidät yhdestä ainoasta sielusta. Teillä on aikanne asua ja aikanne luopua. Me olemme tehneet merkit selviksi ihmisille, jotka ymmärtävät. Hän on lähettänyt taivaasta sateen, jonka avulla me kasvatamme erilaisia kasveja ja tuomme esille vehreitä varsia, joista nousee monirivisiä tähkiä ja palmuja, joiden kukinnoista kasvaa riippuvia terttuja ja vielä tarhoja, öljypuita ja granaattiomenoita, joidenkin hedelmät muistuttavat toisiaan, toisten eivät. Katsokaa hedelmiä ja niiden kypsymistä, kun kasvit kantavat hedelmää. Tässä on merkkejä uskoville. He asettavat Jinne ja Jumalan rinnalle, vaikka hän on ne luonut. Tietämättömyyksissään he keksivät hänelle poikia ja tyttäriä. Ylistetty olkoon hän. Hän on heidän kuvittelujensa yläpuolella. Hän on taivaan ja maan luoja. Kuinka hänellä olisi lapsia, vaikka hänellä ei ole puolisoa? Hän on luonut kaiken ja hän on kaikki tietävä. Tällainen on Jumala, teidän herranne. Ei ole muuta Jumalaa kuin Hän, kaiken luoja. Palvokaa Häntä, sillä kaikki on Hänen vallassaan. Katseet eivät Häntä tavoita, mutta Hän tavoittaa katseet. Hän on taitava, tietävä. Te olette saaneet selkeitä todisteita Herraltanne. Joka kääntyy niiden puoleen, tekee sen omaksi edukseen, mutta Joka on niille sokea, on niin omaksi tappiokseen. En minä ole teidän vartijanne. Näin me esitämme erilaisia merkkejä. He sanovat: Tuon hän on vain lukenut. Me teemme tämän Koraanin selväksi ihmisille, jotka tietävät: Seuraa sitä, mitä Herrasi on sinulle ilmoittanut. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Älä välitä monijumalaisista. Jos Jumala tahtoisi, he eivät olisi monijumalaisia. Emme me ole tehneet sinusta heidän vartijaansa, etkä sinä ole heidän edusmiehensä. Älkää solvatko niitä, joita he rukoilevat Jumalan lisäksi, etteivät he solvaisi tietämättömyydessään ja vihassaan Jumalaa. Näin me olemme tehneet jokaisen kansakunnan teot sen omasta mielestä kauniiksi. Lopulta sen on palattava Herransa luo ja hän kertoo sille, mitä se on tehnyt. He vannovat Jumalan nimeen painavan valan, että jos he saisivat merkin, he uskoisivat siihen. Sano, merkit ovat Jumalan hallussa. Mistä te tiedätte? Ehkä he eivät uskoisi, vaikka saisivat merkkejä. Me vääntelemme heidän sydäntään ja heidän katsettaan, koska he eivät uskoneet aluksi, ja me jätämme heidät harhailemaan vääryydessään.